Miten minusta tuli minä juoksija, lastenkirjailija, eli Satuseta Wilson Kirva tuli Marko Gustafssonin vierailuun? No, Wilson Kirva on peruspositiivinen, ennakkoluuloton, selviytyjä. Jokainen hetki pitäisi olla hauska. Ja se on minun ihan asenne ja löydy oma tyyli elämässä. Joo. Niin siinä oli sun valmentajasi ja ystäväsi Heikki Keskitalo, joka sanoi nämä sanat, että Wilson Kirva on peruspositiivinen, ennakkoluuloton selviytyjä. Ja sä olet todella joutunut selviytymään elämässäsi. Että yritämme seuraavan tunnin aikana kertoa tarinan, miten Savimajassa Ngoisan kylässä Keniassa syntyneestä pojasta tuli suomalainen juoksija ja miksi sinä itse asiassa sanoit satusedäksi. Suomalainen juoksija ja satukirjailija. Joo, kiitos. Joo. Sä olet kotoisin Keniasta Ngoisan kylästä ja perhe oli suuri. Isä, 3 vaimoa isällä ja 21 lasta. Joo, semmoinen siellä Afrikassa on kyllä tilanne tapahtunut, että se on eri kulttuuri. Eli siellä yksi merkki, joka se voi näkyä ihminen siellä kylässä, tulee tunnettu ja ihan rikas ihminen. Voi niin kuin, tarvitse olla niin kuin, paljon lapsia, lapset ainakin 40 vai yli lapset ja sitten yli 2000 lehmät. Tämmöisiä kavereita on tosi rikas kaveri, ilma sentti taskussa. Ja tämä minulla esimerkiksi iso isä, hänellä oli 67 lasta. Ja sitten ainakin lähellä 3 tonni lehmä. Ja oli niin rikas iso isä. Mutta sitten tuli isä, hänelle puolesta me tulee yhteensä 21 lapset ja minä huoletelin nyt koko ajan tilanne tapahtunut, koska Kenia tulee tiuka elämä siellä kylässä. Ei ole mitään, niin leipä tulee pieni koko ajan ja nyt kyllä hyvin köyhiä ihmisiä siellä ja tilanne tapahtunut eri. Se tarvitsee vain niin kuin kaksi lasta ja tulee niin semmoinen ja perhe näin. Mutta se tilanne tapahtunut jotakin, kun minä voi sanoa, kerro sinulla, niin kuin, miksi lehmä ja miksi lapset tulee niin hyvin tärkeä afrikalaiselle perhe on semmoinen tilanne, joka lapset on jatkuminen meidän elämässä. Ja vanha ihmisiäkin on hyvin tärkeä afrikalaiselle elämässä, afrikalaiselle kulttuuri, koska ei, se on niin semmoinen vanha ihminen on sama kuin kirjastossa. Jos vanha ihminen kuollut niin kuolemassa, se on hävinnyt koko kirjastossa, koko kylässä. Ja tämä asia, että me voi yhdistää yhdessä, ja silloin tulee semmoinen tilanne, joka afrikalaiset on iloisia ihmisiä. Afrikalaiset on, kulttuuri on niin semmoinen tilanne, on sosiaali enemmistö. Ja sittenkin sanotaan, että minä mentaaliti ja asenne siellä sanotaan, että jokainen ihminen on semmoinen tilanne, joka minä elää, koska me elää. Ja jos me elää, siksi minä elää. Ja tämä asia, että jos minä olen surullinen kaveri siellä koko kylässä, kaikki on surullisia siellä. Mutta jos minä olen iloinen, koko kylässä on iloiseksi. Ja tämä tuntemuksia ja minun perhe oli mahtava perhe, iso perhe, mutta kaikki oli mennyt hyvin mukaisesti. Me rakentaa toisiaan niin kuin suvetsevaisuus siellä kotonassa. Ei ole mitään niin kuin riitä. Esimerkiksi kun äiti sanoi Wilsoni, hei nyt me tarvitsen sokerilla, juokse siellä 13 kilometriä menen, osti sokeria kauppasta. No minä voin sanoa, mä menen kerran minun velipoika, että hei lainaatko sinun housut? Ja minun velipoika antaa housuja, minä panen päälle ja juoksen, ostin sokeria, tulee takaisin, tulee housut märkeksi välillä, liitti märkä ja mä annan hänelle ja sanon kiitos. Ja se on siinä tilanne tapahtunut ja tämmöisiä jakaminen, iloisuuksia me olemme jaettu yhdessä.
Samanlaista iloisuutta olet levittänyt täällä Suomessa jo vuodesta 1997. Mutta eihän lapsuutesi kuitenkaan ollut aina ihan ruusulla tanssimista, että tuossa katseltiin sun albumia, joka on nyt tuolla tarkkaamon puolella, niin siinä näytit isäsi, joka kuoli 5 vuotta sitten, mutta isäsi meinasi lopettaa sun elämän jo aika pienenä. Joo, kaveri oli vaan pikkusen. Afrikan kulttuuri on aina semmoinen meijä. Esimerkiksi tämä Nandi kuuluu Kalenjin, siis semmoinen heimot. Jos sinä epäily, että yksi lapsi on syntynyt kotiin, ja sinä epäily, että ei ole sinulla oikeasti. Sinulla on oikeuta niin kuin tappaa, silloin kuin nuorempana. Koska me uskoo tilanne, että jos tämä niin kuin tämä niin kuin lapsi, joka on syntynyt, ja ei, hänen ei ole sinun. Hän voi tulla niin kuin noita kaikki lapset ja kuollut se oma pojat siellä. Sitten me olemme varovaisia, ei tule semmoisia, koska me uskoo noita. Siellä on niin ihmisiä, jotka voi noita. Mutta kun lapsi syntynyt ja sinä mietit, että hei, tämä ei minun poikani oikeasti, vai ei minun tyttäri. Sinulla on oikeutta afrikalaiselle tappaa. Ja isäsi ajatteli sinusta, että sinä et ole isäsi poika, että se on joku naapurikylän mies käynyt savimajassa väärään aikaan ja meinasi hukuttaa sinut kaivoon. Joo, tilanne tapahtunut, että isä yritti ainakin 3 kertaa vie minun elämää silloin, kun mä oon nuorempana, mutta onneksi Jumala oli minun puolesta. Mutta sitten tilanne tapahtunut, että tämä, kun mä olin syntynyt, minä olin pikkusen valeampi kotona ja isä oli vaan pikkusen epäilu, että ei, tämä ehkä ei minun poikani. Ja sitten yksi toinen tapahtunut asioita oli, mä olin sun kun syntynyt ensimmäinen 3 kuukautta, minulla tulee tuleduksia, silmätuledus. Ja silmä tulee hyvin heikkoa. Yksi silmä kattelee toisena reuna ja yksi kattelee toinen niin kuin vaara suunta. Ja isä sanoi, no niin jumalauta, tämä ei ole minun oikeasti. Mä haluan poistaa tämä nuori kaveri ennen kuin tulee kova noittaja. Että sä olisit noitunut koko perheen. Joo, ajatellen epäilyä, että hän tulee noita. Silmät oli vaara paikkoja ja minä olin liian vaaleja. Mutta isäs ihan konkreettisesti yritti hukuttaa sut muun muassa kaivoon ja ohikulkija pelasti ja sen jälkeen jouduit piileskelemään monta kuukautta savannilla. Joo, mä oon itsellä, niin kun tämä kaveri, joka oli naapuri kävelemä siellä ja isä oli yritti niin kun, heti, kun isä näkee nämä naapuri kävelemä siellä tie reuna, niin pieni kulkutie. Kun minä nousen ylös näin tämä kaivosta ulos, maha oli niin on täynnä vettä ja mä pystyn itselle niin kun, hyppäämään ulos ja juokse pois ja 2 kuukautta niin kun, kesti. Itsellä mä niin kuin piilottaa siellä niin kuin savanilla reuna lähellä kotiin, 2 kilometriä kotoista. Ja keskellä yöllä aina minä tulen kotiin yöllä ja hyppätään siellä ikkunasta siellä keitiössä. Ja äiti oli tietä, Wilson voi tulla illalla syömässä. Ja minä tulen syö jälkiruoka, joka koko perhe oli syönyt jo. Ja kun maha on täynnä, minä hyppätään taas ulos. Ja näin kesti monta kuukautta. Sitten pääsit kouluun ja Afrikassa, kun ei näistä syntymäajoista pidetä niin väliä, niin sinun muuten suomalaisessa passissa on syntymäaika 28.12.74, mutta se ei välttämättä ihan pidä paikkaansa. Mutta miten siellä mitattiinkaan tämä, että milloin lapsi on kouluikäinen? No tilanne siellä on kyllä hyvin eri. Hyvin vaikea tietää, kuinka ikä lapsia on siellä Afrikassa, koska lapset syntyneet kotiin, ei kukaan niin kirjoitti niin oikeasti ikää siellä, kirjoitti paperi ylös. Ja mä varmasti sulla on syntynyt itselle, äiti vaan niin kuin en tiedä oikeasti, koska mä oon syntynyt. Ja kun mä joka monta kertaa aamulla äiti sanoi, no niin pojat, nouse ylös, nousi näin. Ja kun minä nousin suora näin, nousin siellä lattiasta. Ja äiti sanoi, ota oikea kädet ylipää näin, jos sinä koskaan toinen niin kuin vasemman korva. Sinä kypsynyt, riitä mennä koulu. Ei pojat, me olimme kiukutelleet koko ajan.
äiti pistää meidän selkäsauna heti suoraan. Ja tietysti minulla on, mä aloitin koulu, kun minä olen niin nuori poika. Koska mä epäilin, minulla on pitkät kädet ja pieni pää. Heti kun minä koskaan näin, minulla semmoinen tempu, joka äiti kysyy. Minä kosket vasemman korvaan ja äiti sanoi, no niin perkele, nyt heti se on koulu. Ja mä oon joutunut juoksemaan 8 kilometrin matkaa ja oli niin vaikea ja kunto loppu keskenään ja nälkä ja kaikki velipoika Samuel pistää minulle kyyti selkä ja mä itken koko matka ja Samuel varoitti minulla koko ajan. Minä annan sinulle selkä siellä niin kuin kyyti ja sinä itke vielä. Mutta sitten tilanne tapahtunut, että kun mä olin koulussa ja opettaja kysyi, että hei Wilsoni, me haluaa tie niin kuin jokainen oppilas. Jokainen opilaa niin kuin ikä. Minä sanoin, en tiedä, sanoin, että minä kysyn äiti. Minä menen siellä kysyn äiti, että hei äiti, koska mä olen syntynyt. Äiti sanoi, no en minä tiedä oikeasti. Mä sanoin, kerro vaan, koska opettaja haluaa tie. Sanoin, että hän muistaa päivän. Joka, se oli aamulla, oli aurinkoinen päivä, illalla sataa vettä. Minä yritin, ei, alue. Sanoin, no niin Wilsoni nyt, ala kiusaa minulla perkele, mene pois. Minä menen kerran siellä opettaja sanoin, no niin. No äiti sanoi, että päivä oli aurinkoinen päivä ja sitten illalla sataa vettä, se on siinä. Siinä on syntymäpäivä. Joo, siinä on syntymäpäivä. Sitten mä joudun itselle kirjoitti, koska mä haluan mennä armeijassa, mutta mä en ole vielä, niin kuin, en tiedä oikeasti mikä oli minun ja mä tarvitsen niin kuin, niin sä et tiennyt omaa oikeaa ikäsi, mutta keksit sä itse mä sitten. Mä keksin, koska minä haluan mennä armeijassa. Sitten mä kirjoitin itselle näin ja sitten tulee minulla tämä identity, tämä kortti. Henkilökortti. Henkilökortti, joo. Kanava on Yle 603,7 MHz. Ohjelma Miten minusta tuli minä, vieraana juoksija ja satusetä Wilson Kirva. Minä olen Marko Gustafsson ja äsken kuultu musiikki oli Amadou et Mariamia. Kaksikko, joka viime viikolla vieraili Helsingin juhlaviikolla Huvila Teltassa. Vaikka sun koulumatkat sitten alkoi sujumaan aika hyvin, kun olit vähän isompana ja jaksoit juosta sitä paremmin, niin koulun käynti ei kuitenkaan sujunut kauhean hyvin, sä vaan kerroit tarinoita. Joo, tilanne tapahtunut, että silloin kun mä menen koulussa, siellä löydy pojat, jotka parta oli kasvanut jo ensimmäisenä luokan opilaat. Siis siellä oli ekalla luokalla? Ekalla luokalla pojat, jotka parta oli kasvanut jo. Ja minä olin liian nuori poika. Ja tilanne tapahtunut, silloin varmasti minä nyt tiedän, silloin kun niin tämä pojat äiti kysyi, että hei, pistä oikea kädet koskee niin kuin vasemman korva. Se on liian iso pää ja lyhyt kädet. Ja kesti niin kauan. Ennen kuin kaveri pystyy niin kuin, pistämään niin kuin, yli niin kuin, kädet, yli tämmöisiä. Ja kun pojat alkaa koulu, se on 15-vuotias ja ikäis. Sitten kun minä menen koulu ensimmäisenä kerran, opettaja tulee sisään, sanoo, no niin, opilat, hyvää päivää. Sitten mä sanon, hyvää päivää, koska mä olin niin nuori poika. Toinen kaveri naapuri, hyvää vai? Mä saikatin ihan jumalauta, katselin kaveri, joka sama ikä kuin opettaja, minä ihmettelin omejamme samassa luokassa. Ja tilanne tapahtunut näin, mä niin kuin saikat, mä niin kuin pelkään, että se, minä voi niin kuin keksi jotakin, koska siellä voi niin kuin kavereita lyö minulla niin kuin suuta vai jotakin, koska olin ihan iso pojat. Että sä pelkästään saat selkää isolta pojilta. Joo, sitten mä voin niin kuin tekee vaan niin kuin hyviä ystävät. Mä haluan niin kuin kertoa hyviä tarinoita, hienoa tarina, joka mä kuulin silloin isoisä ja mummolta ja kaikkia, piste oma suola, piste oma piipuria, näin tulee niin kuin hauskaa ja kaikki tulee kuuntelemaan minulle ja sanoo, että tää on hyvä jatka, villipoika. Olen kuullut nämä sadut pienenä poikana isovanhemmiltani Afrikassa. Asuimme savimajoissa. Saduissa esiintyviä eläimiä näkyy siellä täällä suurilla savanneilla. Illan pimetessä villieläimet lähtivät liikkeelle. Silloin oli parempi vetäytyä savimajan suojaan. Savimajassa oli 3 huonetta. Yhdessä huoneessa asuivat isoäiti ja isoisä. Toisessa huoneessa nukuimme me, perheen 21 lasta. Kolmannessa huoneessa nukkuivat vuohet ja lampaat turvassa villieläimiltä.
Joskus vuohi erehtyi huoneesta ja tuli meidän viereemme nukkumaan. Se oli meistä hauskaa. Mutta aamulla koulussa haisimme vuohelta. Iltaisin isovanhemmat kertoivat satuja aina, kun se oli mahdollista. Isoäiti kertoi niitä koko ajan, kun hän teki meille ruokaa. Isoäitini ja isoisäni eivät osanneet lukea. He muistivat kaikki sadut. Kuulin heiltä satoja satuja. Wilson Kirvan Amani Aasia sisäinen kauneuskirjan alkusanoja luki Telle Virtanen. Kun opettaja tulee kattele näin ja ha-ha, ja antaa meidän läskyjä ja kotitehtävä luokassa. Ei, kun opettaja heti lähti pois. Pojat ja tytöt tulee kääntyä ympäri ja sanoo, Wilson, älä tee läskyjä. Me tehdään minulla puolesta. Kerro meidän tarinat. Sitten minä kerron kaikki ja jokaisella ensimmäinen luoka. Mä kerron kaikkia tarinoita. Ja sitten seuraavana luoka, toinen luoka, kerron jokaisella tarinoita. Kolmas luoka oli sama systeemi. Neljäs luoka oli sama systeemi. Sä vaan kerrot tarinoita, etkä käy koulua. Viides luoka, jumalauta, sitten minä tulee minulla tiukka. Kun opettaja antaa minun niin suora siellä tehtävä. En minä tiedä oikeasti, en minä osaa lukea, en ikinä osaa niin kirjoita oma nimi. Ja sitten opettaja antaa minulla niin kuin, siis paljonko minulla prosenttia, jotka se on niillä 0%. Mä olin ihan tyhmä poika. Minä menen kotiin, hymyile, sisko tarkistaa minun paperi, joka lukee, että viimeinen päätös kausia. Ja minä olen viimeinen. Minun sisko Sali sanoi, että Wilson, sinä olet tyhmä poika. Mitä oikein sinä menet tee siellä koulussa? En minä sano mitään. Hän myydä kananmuna ja kanat pois ja osti minulla kirjat. Ja jokaisella illalla sisko otti keppi ja hänen aviomies Simoni. Ja jälkeen ruoka syömään jälkeen päivällistä. Sanoi, että Wilson tulee pöydä. No niin, ota kirja mukaan. Ja hänellä on kepi. Sanoi, että okei, luke tässä. Minä katselen, ei tuu mitään. Pistää minulla selkäsauna. Hän menee siellä koulussa. Ja minun koulurehtori oli minun serku. Ja hän, minun sisko menee ilmoitti, että Vili on hyvin tyhmä poika. Ei osaa mitään. Ja rehtori tulee katselemaan minulla sanonut niin Vili. Ja tulee pistää minulla niin kuin selkäsaunoja, veri lentää pakarat ja sitten minä ihmettelen itselleen, että mitä helkäri maailmassa. Silloin koti isä haluaa tappaa minun. Tässä, jos minä olen Sali luokse, minun sisko luokse, iski minulla joka päivä. Kepillä ja sitten minä herätin jokainen aamulla, neljältä aamulla menen lypsät lehmät. 15-20 lehmät ennen kuin minä otan maitomeijeri ja 36 litraa. Ja tämä tunturi polkupyörällä oli niin helvetin painava. Joskus minä kaatuin ja maito lentää joka puolella. Minulle tuli rangaistus ja minä syö mitään. Ainakin 3 päivää. Ja minä ihmetelin itselle, mitä oikeasti minä tehnyt. Miksi Jumala pistää minulle tämmöisiä rangaistus koko ajan? Miksi ihmisiä ei tykkäänyt minulle? Sitten mä niin kuin itselle seuraavana kaksi vuotta, minä itselle otan kirjat ja mä luken itselle ja kirjoitin itselle ja harjoittelen itselle. Ja jos minä menen katselemaan seurannut lehmät koko päivä, minulla on kirja mukana, minä lukee. Tulee vuosi, joka minä menen koulussa siellä ja lukee ja tehtävä oli helpoa kuin ennen teko. Minä tulin ensimmäisenä minun luokassa, paras oppilaat. Sanotko helppo kuin heinän teko? Helppo kuin heinän teko. Ei, opettaja katselee minulle. Ei, totta. Tämä oli tyhmä kaveri viime pari vuotta sitten. Leijonanpentu huokaisi syvään ja istahti parantajan ja Amani Aasin väliin. Kun ihmeparantaja alkoi asetella kasveja paikoilleen, nuori leijona tunsi silmiensä kihelmeivän oudosti. Hän kuiskasi hämmentyneenä. Minusta tuntuu nyt siltä, että paranen. Silmäni alkavat aueta. Amani kuiskasi takaisin. Ole urea, pienokainen.
Muutaman minuutin kuluttua pikkuleijonan silmät alkoivat aueta. Eläimet tuijottivat toisiaan tohkeissaan, kun leijonanpennun silmät avautuivat ja avautuivat. Pikkuleijona husi innoissaan. Minä näen. Minä todella näen. Kun leijonanpennun katse tarkentui, pikkuleijona kääntyi ja katsoi ensimmäiseksi Amani Aasia. Leijona kysyi, oletko se sinä, Amani? Amani vastasi, kyllä minä olen. Minä olen Amani Aasi. Pikkuleijona huudahti, sinä olet vielä kauniimpi kuin minä kuvittelen. Kaikki puskativat nauruun ja alkoivat tanssia parantajan ja ihmelääkkeen kunniaksi. Mutta ikävä kyllä lääkkeen teho ei kestänyt pitkään. Leijonan pennun silmät sulkeutuivat yhtä nopeasti kuin ne olivat avautuneet. Leijona vaikeroi. Näköni sumenee. En näe enää mitään. Parantaja selitti. Pelkäsin, että näin käy. Joskus yrtit tepsivät ainoastaan minuutin tai kaksi. Olen todella pahoillani, etten voinut parantaa silmiäsi. Amani Aasi oli ensimmäinen olento, jonka nuori leijona oli nähnyt omilla silmillään. Leijona ymmärsi myös, kuinka hyvää huolta Amani oli pitänyt hänestä koko ajan. Pikkuleijona mielestä Aasi oli kaikkein hienoin eläin maan päällä. Siksi hän vertasi kaikkea kaunista ja ihmeellistä Amaniin. Kaikki tietävät, että on olemassa paljon kauniimpia eläimiä kuin Aasi. Mutta pikkuleijona mielestä Amani on kaikkein uljain ja kaunein. Sokea leijona pystyy näkemään Amani Aasin sisäisen kauneuden. Ja se on paljon tärkeämpi asia kuin pelkkä ulkonäkö. Otteen Wilson Kirvan Amani Aasia sisäinen kauneus sadusta luki Telle Virtanen. Kanava on Yle Q-ohjelma Miten minusta tuli minä, vieraana Wilson Kirva ja minä olen Marko Gustafsson. Niin kuin sanoit tuossa, niin itse määrittelit oman syntymäaikasi, että pääset armeijaan ja pestauduit Kenian palkka-armeijaan. Joudutko ikinä taisteluihin? Kyllä tilanne tapahtunut, että ensimmäisenä minulla tuli niin tosissa taisteluasioita, oli lähti siellä Somalia raja, ja siellä oli niin paljon kapinallisia, somalialaisia kapinallisia, jotka me vastaan. Tämä kapinallisia tuli Kenia yli raja, tappaa villieläimiä, haluaa vaan niin kuin norsuluuta. Ja joskus välillä me mentiin siellä niin kuin, yli. Kismaju lähellä ja osti niin kuin tämä kat. Joo, ja tuli pomolle. Pomo sanoi, että mä tarvitsen kat. Ja tilanne tapahtunut, että... Kävitte hakemaan rajan toiselta puolelta. Joo, toisena puolella. Kat, joo. Ja sitten kun tilanne tapahtunut, että Somalia siellä kirputori, kun Somalia nainen istuu näin, ja hänellä on niin iso hemi, mikä tämä hame. Hame, joo. Iso hame. Sitä... Kaksi somalialaisia kapinaalisia voi niin kuin tässä sisään, tuoli niin kuin, vai, ja akalaisin kuin mukana. Eli siellä siis naisen hameen alla oli joo. Kapinaalisia kalastikovit käsissä. Joo, sinä tuli niin kuin ostaa niin kuin kat ja kaveri ainakin 20 metriä. Kavereita niin kuin pistää vaan niin kuin naisen hameen ylös ja pistää sinulla selkä hampuu helposti ja ota ase pois. Ja tämä oli niin hyvin vaarallista asioita meille. Mm. Ja sitten toinen kiin, jotka mä niin kuin menen ihan suora taistelu, tämä oli Uganda raja, Kenia Uganda raja, tuli niin paljon varastaa lehmät, kapinaalisia, jotka tulee tappaa paikallisimisiä ja varastaa lehmät. Ja Sudan, Etelä-Sudan kiin. Me oli raja koko ajan. Kanava on Yle Q 103,7 MHz ja ohjelma Miten minusta tuli minä, vieraana Wilson Kirva. Minä olen Marko Gustafsson ja tässä kuultiin Mulatu Astatken musiikkia. Olit Länsi-Keniassa Eldoretin kaupungissa, kun törmäsit suomalaisiin ja sen tarinan perässä sitten istut vastapäätä tässä studiossa. Joo, tilanne tapahtunut, että... Minä olen joutunut tulee taksikuljettaja ilman ajokortti. Ja sitten monta kertaa mä menen Eldoretin kaupunki, poliisi pysäytti minulla ja sanoi, missä on ajokortti. Minä annan 10 markkaa, vanha markkoja. Poliisi sanoi, no niin kiitos, ja minä menen pois. Ja sitten semmoinen tilanne tapahtunut, että kun minä olin siellä, kun tämä kaikki näin, työ loppu.
Ja mä oon käynyt maassa jalue. Mä oon lähellä naimisissa 3 kertaa ja minä joudun peruuttaa haapaiva ja juokse pois. Niin kuin karkuun. En mä halua mennä naimisissa. Tilanne tapahtunut, että... Siis sä karkasit 3 häistä. 3 häistä. Omista häistä. Joo, näistä minä juoksen pois. Ja tilanne tapahtunut, että tämä tilanne, yksi kaveri antaa minulle työ, minä tulen kotirouva, eikö siis kotihoitaja. Minä hoidetaan siellä lapset, Eldoretin kaupunki. Minä pesen lapset ja kokin ruoka ja heiti koulussa. Ja siellä oli pieni kioski, ja mä rakentaa itselle siellä reuna, ihan talon reuna, joka mä sain työ. Että päivällä, jos minulla ei mitään tekemistä oikeasti, minä myydään tämä kioski. Siellä oli sokeria, kananmunat ja näin pienet asioita siellä ja leipäjä. Sitten illalla minä menen hakemaan lapset kotiin ja pesee kaikkia näin, tulee siisti kokkiruoka siellä, koska tämä kaveri, joka antaa minulle työ, hän oli Nairobissa töissä ja vaimo olikin töissä. Illalla, kun tuli pimeä, minä olen valvonta. Minä valvoin koko talo. Ei tule varkaa ja siellä tunkeu siellä, niin kuin murto siellä taloja. Ne olit vahtina. Joo. Ja minulla on nuoli ja joutsi ja nuoli. Mutta tämä, ennen tämä tästä, minä muistan eka kerran, kun mä tulen valvonta. Minä valvoin itselle apinat siellä Afrikassa, siellä niin kuin maassa ja alue. Apinat ei tule niin kuin syö niin kuin vehenä, joka oli lähellä valmiina. Mutta monta kertaa, kun minä menen valvoon apinat, yksi kerran tuli apinat kimpuun, se oli niin nälkä. Ja purje minun kaveri, joka oli takareisiin, niin kuin katkaisi. Ja minä tiedän, nyt kun minä olin Eldoretissa, oli yöllä, minä olin valvoonta. Päivällä minä olen kotihoitaja. Tämä suomalaisi tuli siellä kioski. Tämä Eldoretin alue tässä paikka, joka tämä suomalaisessa oli asu majoitukset. Osti ensimmäisenä päivä sokeri, ei kun se ei sokeri, mutta limpari ja kananmunat ja leipä. Minä katsoin, haa, täällä on valkoisia ihmisiä. Emme puhu mitään. Kaveri lähti pois. Seuraavana päivänä tuli osti sama asia. Haa. 3. kertaa minä sanoin, terve. Kaveri puhuu englannin kieli. Minä, jaa, me puhumme englannin kieli koko ajan. Minä kysyin, että mistä kotoisin? Sanoin, että Suomi. En minä tiedä oikeasti, en minulla mitään tietoja Suomessa oli on. Jaa, sanoin, että Suomessa on pohjoisessa. Niin, pohjoisessa. Pohjoisessa. Ja Suomessa on niin pimeä ja kylmä talviaikana. Jaa, minä kysyin, onko sama kuin Greenland? Sanoin, ei ole muuten lähellä. Ja minä kuvittelen itselle, että eikä Suomessa on niin paljon koirat, joka tekee kuljetuksessa tässä Suomessa. Ei ole mitään autoa ollenkaan. Kun tämä kaveri tuli vuonna 1996 Suomessa, hän lupannut minulle, että haluatko tulla Suomeen. Minä sanoin, joo, totta kai, mä haluan tulla Suomeen. Sitten kaveri järjestää asioita tässä Suomessa ja kutsuu minulla ja kotiin. En ikinä sanonut kenellekään, että minä tulen Suomeen. Minä ajattelen, että ehkä ei onnistu ollenkaan. Sitten mä sanon vaan sisko, että sallis, että mä haluan mennä Nairobi etsiä työ. Sali sanoi, ei. Minä sanoin, että Anna, autatko minun rahaa? Sali antaa myydä vuohet ja lampaita. Anna raha, minä otan minun passi. Ja tässä taskussa ei kukaan niin huomannut, että minulla oli passi. Huijasitko siskolta rahaa vähän? Ei, vaan minä sanoin, että minä menen vaan Nairobi etsiä työ. Niin, mutta tarkoitus oli lähteä Suomeen. Joo, oli Suomen matka, mutta en halua sanoa, että minä en usko, että minä tulen Suomeen, koska en tiedä oikeasti, jos minkälainen Suomessa maa on ja kaikki näin. Menen Nairobi, etsii lendoliput ja kaikki viisumia ja minä menen lentokentälle aamulla. Oho, ja illalla 10:00 minulla on lento. Mä olin istu siellä, kattele vaan, ja tuli nälkä. Ja kun tuli, menen lentokentällä, mä otin vaan niin kuin 3 puseroa. Ei mitään muuta tavaroita.
Niin sulla oli muovikassissa kolme teepaitaa, kun tulit Suomeen. Kolme puseroja. Ja minulla on yksi teepaita, joka, niin kuin semmoinen pusero, joka oli niin kuin veny tässä niska. Tulee ihan reuna tässä ja koko rinta oli näkyy ja mä hymyilen vähän. Ja tulee siellä lentokentälle ja siellä tuli tarkistanut minun passia ja kysyi, että hei, onko sinulla vielä niin kuin laukkuja? Minä näytän tämä ihminen, joka tarkistaa minun passia ja kaikki, että joo, tässä on minun tavara. Kolme puseron muovikasissa. Sanoi, jaa, selvä. Minä lähdin siellä lentokentälle sisään. Kaikki oli hyvin näin. Ja kun minä menen lentokoneella, en minä, se tulee, mä niin kuin vaan pikkusen pelkää, koska en sanonut kenellekään kotiin, että minä menen. Sinun piti lähteä vain aeropisteet sit töitä, mutta sä olitkin lentokoneessa matkalla Suomeen. Joo, sit mä mietin, että jos jotakin tapahtunut siellä taivaassa ja minä kuollut, ei kukaan niin tiedä oikeasti, missä minä olen. Sitten minä pelkään näin asioita. Sen mä sanoin, joo, isä on, hänellä on niin paljon pojat, ei mitään hätää, minä olen vain yksi. Ja minä, siellä oli yksi somalialainen pakolainen, joka varmasti lähti siellä kotimaassa ja kerroi terve, hän tuli takaisin Suomeen. Mä roiku hän kanssa koko ajan. Mä kysyin, että hei, missä sinä istu? Kaveri sanoi, täällä. Minä sanoin, voisiko istu ikkunasta? Sanoi, joo, istu vaan. Minä menen istu ikkunaan, mutta en tiedä oikeasti systeemi, joka mä voin niin kuin vyö, mikä tää. Niin se turvavyö. Joo, turvavyö. Minä katselin ensin kaveritikin ja hänelle oli kat koko ajan. Ja tuli niin, hänelle niin kuin tää reuna poski tässä oli niin turvunut. Ja koko ajan puree kattia. Minä katselen vaan tämä kaveri, sitten minä itselle niin kuin kiristää niin kovaa tämä turvavyö. En mä ollenkaan niin kuin hengitä. Mä tulee kaksi viikkoa ainakin vatsa kipeänä, koska mä niin pistin niin tiukaan lentokoneessa. Ja sitten kun tämä oli lentokoneyhtiö, oli venäläis. Ja se oli, niin kuin, oliko mikä se oli? Aeroflot-yhtiö, joo. Russian International Airline. Jumalauta. Lentäemäntä selittää, että in case of accidents, en mä halua tietää, että jos tulee niinku tämmöisiä vaaratilanteessa, tämä exit, jumalauta. Minä pistän korvat kiinni. Minä sanon, jos tapahtunut nyt, ja sinä sanoo, en mä halua ollenkaan kuuntele tämmöisiä asioita. Lentokone menee siellä, yritti nouse. Jumalauta. Tule nyt hiki lentää. Minä silmät ulos. Ja lentokone tarisee ja näin. Ja kun nousee näin, me mennään taivaassa. Jumalauta, minä hyppätän ja otin tämä niinku tuoli, joka oli edessä minulla. Ja siellä oli Kaljo vanha mies, joka on vaale mies. Mä hyppätin näin ja otin tuoli ympäri näin kiinni. Minä otan hänelle kurku. Mä lähellä tappaa kaveri. Purre minulla, jumalauta, yritin itselle niin päästä minun kädet, mutta ei tunnu mitään, mä otin kaveri kiinni ja tuli Suomeen, mutta ennen me meni siellä Venäjän kautta, Moskovassa. Niin Moskovan kautta, joo. Ja tuli Suomeen ja kun tuli Suomessa, oli niin hienosti, ajattelin ensin, että no perkele, minulla on niin, näkee tänään niin paljon koirat ja ei ole mitään koira Suomessa. Kaikki oli siistin näköisiä ja katsella, oliko rakennettu eilen. Kaikki oli hienoa taloja ja kaikkia. Mentiin siellä lentokentälle ja sitten mennään köyliin, tämä kaveri oli asunut. Ja elämä jatko oli niin, mä katsellin, jokainen naama oli samanlaisia. Siis kaikki vaale ihmisiä oli sama näköisiä naama. En mä voi niinku eroa, kuka on kuka, jos tulee mies vai nainen, se on samanlaisia kaikkia. Tämä orkesteri oli Galaxia kappaleella Music. Ohjelma on Miten minusta tuli minä, kanava Yle Kuu ja vieraana Wilson Kirva. Minä olen Marko Gustafsson. Otetaan yksi kokemus. Kuulin, että hän kun ensimmäistä kertaa meni saunaan, niin oli suurin piirtein, että miksi hän nyt tänne halutaan tappaa ja muuta vastaavaa, mutta ei varmaan mennyt kuin viikko, niin tai saunaa varmaan lämmittää meitä joka päivä. Niin siinä oli sun valmentajasi ja ystäväsi Heikki Keskitalo. Hienosti. Oliko positiivinen? Hyvin positiivinen. Ai. Oi ai, hyvin positiivinen on se. Käytkö edelleen usein saunassa? Joo, kyllä minulla on kolme saunaa.
Ja minä menen lahella joka päivä. Yksi on kotona ja kaksi on randa siellä, randa sauna. Oh, niin. Joo, mahtava sauna. Minä tykkään sauna hirveästi. Sä oot todella suomalaistunut. Mitenkäs siellä Köyli on pieni paikkakunta vuonna 1997, et puhunut sanakaan suomea. Kohtasitko siellä sitten minkään valtakunnan rasismia tai syrjintää? Ei, kato, minulla en tiennyt ollenkaan, että minulla tulee niinku rasisti ollenkaan, koska siellä Afrikassa, joka mä olen syntynyt, se on heimot ongelmia. Mutta sitten kun tuli Suomeen, en tiedä oikeasti, että jo ihmisiä voi tulla ihmisiä, jotka ei tykkää toisia ihmisiä. Sitten mä oon siellä koko Köyliössä, Säikylässä, Turussa. Ja ei mitään minulla, jos kaveri tulee sanoa, hei terve musta mies. En minä, ei ole niin huono minulla. Minä ajattelen, että tämä kaveri on sanoa oikeasti, minä olen musta mies, ei mitään oikeasti. Välillä tulee negeri, no mitäs negeri, minä olen hyvällä maalella. No mitäs valkoinen mies? Tuntuu, että minulla väri ei ole ongelmia. Heimot oli ongelmia siellä missä olen syntynyt. Ja just tähän, kyllä mä oppin itselle nyt, kun mä asunut nyt pitkän aikaa Suomessa. Kyllä tilanne on, että väri on vielä iso kyse Suomessa. Ja kun väri on iso kyse Suomessa, suomalaiset on muuttunut hyvin. Eli esimerkiksi 90-luvulla nyt, tai vuonna 97, 98, 99, suomalaiset nyt koko ajan enemmän ja enemmän erilaisia niin kuin maahanmuuttajia tulee Suomeen. Ja ei enää. Silloin kun mä olin Suomessa eka kerran, siellä ensimmäisenä kerran esimerkiksi Kuortenella pieni kylässä siellä ja kaikkia siellä, kun minä kävelin toisena kadulla, voi tulla kavereita, nuorten pojat, sanoi, hei musta mies, go home. Minä katselen, missä on oikeasti koti. Ja voi tapahtunut, että pojat vai tytöt sanoi, että oikeasti yksi tytö sanoi, että mitäs negeri, minkälainen merkki auto negeri ajaa. Ja minulla ei mitään paha asia. Tilanne on. Suomessa, suomalaiset nyt nykyään on muuttunut hyvin. Silloin kun tulit Suomeen, niin annoitko jonkinlaisen lupauksen tai olitko tehnyt jo päätöksen, että ryhdyt juoksemaan? Että oliko juokseminen nimenomaan se syy, miksi tulit Suomeen? Ei ole. Niin, kun tuli Suomessa, minulla mielessä oli niin kuin vähän niin kuin, koska mä tulin turistiviisumi. Ei ole juoksuminen ollenkaan. 3 kuukautta vaan turistiviisum. Mutta ette sä ollut kotimaassakaan juuri juossu? Ei ole. Se oli vain yläaste yksi kerran. Ja oli vuonna 1992. 100 metriä. Se on siinä. Mm. Yhden kilpailun kotimaassa. Mutta sitten tietysti ne ajatteli, että kun sä olet Nandiheimoa, niin sä osaat juosta. Kyllä, kaikki ajattelee, että jos minä olen, kun tuli Suomessa, kavereita sanoi, Wilson, oletko tosissaan kenialainen? Ja kuuluu tämä Nandiheimo. Minä sanoin, joo, mitä sitten? Kaveri sanoi, no niin, perkele, sinä olet kova juoksija. Kun kavereita nyt pistää minulla kova harjoitus, minä sanoin, no jumalauta, minä olen väsynyt. Kaveri sanoi, kenialainen ei ikinä tule väsynyt, perkele, menee enemmän. Ja se on nyt tilanne tapahtunut, että minulla oli pakko juosta Suomessa, koska tämä kaveri, joka yritti minulla sanoa, että no niin, nyt jo sinä et mene juokseen. Hän soitti monta paikoja Suomessa, kilpailupaikoja. Ja sanoi, että täällä on Wilson Kipchumba, joka hän on juoksut hyviä aikoja. Näin, ja valettele, minulla ei ole mitään aikaa ollenkaan. Ja tilanne tapahtunut sanoi, että kato, nyt minä valehtelen, sinä mene ja juokse. Jo sinä et juokse. Seuraavana päivänä sinä perkele mennä Savimaan ja takaisin. Minä juoksin, vaan muuta vaan, mä menen siellä kilpailu. Oliko sun ensimmäinen kisa kosketuksessa se, että sä olit jäniksenä jossakin kisoissa ja sulle luvattiin siitä 1300 markkaa palkkaa ja sitten Oli 1300 markkoja. Ja suomalainen ystävä otti 1000 ja jätti sulle 300, kun sä juoksit. Pitääkö paikkansa? Joo, tilanne tapahtunut, että raha ei ole kyse. Minä olin halua niin kuin näyttää, että minä voin niin kuin juokse.
Mutta sitten mä luotan tämä suomalainen kaveri, koska kun mä olin Keniassa, mä olin auttaa hänelle niin hirveästi. Mä olin auttaa hänelle, tulee siellä niin kuin, ei mene vaarallisia paikkoja. Minä hautaan hänelle näytä paikkaa. Autoit häntä paljon Keniassa, joo. Niin kaikkia joo. Siellä. Ja sen takia hänen puolestaan sitten lupasit juostakin. Että... Minä ajattelen, että jos minä haluan lähteä kotiin, minä voi kysyä tämä kaveri rahaa. Kaikki minun kaveri, joka mä oon voittanut niin, Suomessa. Palkintorahat itsellesi. Joo, mutta ei. Mä jää vaan 300 markkoja. Ja sitten kun tämä toinen kaveri pelastuu minulla lentokentälle, Helsingissä ja soitti Porin Tarmo, että hei Wilson pitäisi jää Suomessa. Porin Tarmo sanoi, että me haluaa auttaa Wilsonille jää Suomessa harjoitella ja opiskelemassa. Sä olet edustanut Suomea arvokisoissa ja onneksi et tosiaan ehtinyt juosta Keniassa, siis meidän suomalaisten onneksi et ehtinyt juosta, kun ne yhdet jotkut koulun 100 metrin kisat, jotka ainakin valokuva-albumin mukaan voitit. Joo. Onneksi olkoon näin 13 vuoden jälkeen, mutta tulit juosten tännekin muuten studioon ensimmäistä kertaa elämässäsi varmaan etuajassa tapaamiseen. Joo, onneksi oli ensimmäinen kerran. Vaimon vanhemmat, se osti minulla almanakka. Ja tämä almanakka, mä voin kirjoittaa jokainen jotakin, minä niin kuin, haluan tehdä, niin kuin, jos ihmisiä soiti, sanoi Wilsoni nyt tässä ja tässä. Minä kirjoitin almanakka tosissa ensimmäisenä kerran elämässä. Ja nyt hyvin tämä auttaa minulla. Ja siksi minä olen täällä etuaika tänään ensimmäisenä kerran elämässä. Niin se ei ollut vitsi multa, eikä ollut myöskään vinoilua, vaan sinut tunnetaan patologisena myöhästyjänä ja nyt sulla on almanakka ja pysyy paremmin ajankäyttöplakkarissa. 2005 sinulta julkaistiin satukirja Amani Aasi ja sisäinen kauneus, josta olemme tässäkin ohjelmassa kuulleet näytteitä. Ja tänä syksynä sinun elämäkertasi julkaistiin ja olet itse kunnostautunut todellisena tarinankertojana suomalaisten keskuudessa. Mä itselle kertonut niin paljon tarinat suomalaiset urheilijat ja suomalaiset kaikki näin. Ja kaikki katselee minulla näin ja sanoo, Wilsoni, onko totta vai taru? Minä sanoin, ei minä tiedä, välillä taru, välillä kyllä totta, mutta ei se mitään. Pääsi, että tarina on hyvä. Pääsi, ja me jakaa yhdessä ja me tulee iloisia. Hieno on ollut myös sinun tarinasi tähän asti, miten Savimajassa syntyneestä pikkukoulupojasta, lehmäpaimenesta, vuohivarkaasta, Kenian armeijan sotilaasta tuli suomalainen juoksija ja satukirjailija Wilson Kirva. Nyt on perhe. Ja sulla on vielä koirakin. Joo, minulla on vaimo ja koira ja pieni auto. Hmm. Ja minä olen iloinen poika. Suomessa. Ja minä olen ylpeä olla suomalainen. Ja minulla vaan niin kuin haluaa olla aktiivinen ihminen, rakentaa suomalaisyhteiskunta. Jos lyhyesti vielä uskaltaisi kysyä sulta. Sulta tulee aina pitkä tarina, kun kysyy. Mutta ei se mitään haittaa. Tarinat on hyviä. Joo, hyviä. Niin, kaikki tykkää tarina. Minkälaisia unelmia sulla on? Minulla on unelma, jotka mä haluan olla rauhallinen, iloinen, jakaa iloisuuksia suomalaisen kanssa, jakaa minun kokemuksen suomalaisen kanssa ja olla aktiivinen ihminen, joka voi rakentaa suomalaisen yhteiskunta osallistuminen ja haluaa vielä yksi kerran ponistuminen urheiluelämä. Joo, kiitos. Kiitoksia ja kiitos tästä vierailusta. Kiitos paljon, kiitos. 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 Kiitos paljon, kiitos.